Joo. Täällä alkaa ilta hommat olla. Kello on 7:30. Pikkusen yli 7:30. Mutta kun sinä katsot videon, niin kello voi olla ihan mitä tahansa. Täällä alkaa nyt niin ilta kohta nukkumaan meno. Nyt alkaa olla tämmöistä pientä kiukuttelua täällä. Tämä nyt on tämmöistä tosi. Nyt on tosi tilaan. Katsotaanpas, ettei ole täällä oven takana pikkukaveri. Mennäänpäs ehtimme, missä on Eliami. No kukas kaveri, mitäs sinä siellä oot tekemässä? Elä nyt pottaan mene. Elä potaa sisälle mene. Onne siinä ei ole potta paikalla. Jaha. Potta on siinä. Rupesitko potalle istumaan? Pota yksi osa puuttuu siihen. Siinä se harjoittelee potalle. On näköjään harjoittelee istumaan potalle. Niin siinä ei ole sitä potta-osaa. Ei ole potta. Me lähdetään tukiin ehtimään. No mitä se? Ei millään on vähän nyt on. Heikko hetki. Jokuhan sanoi, että aina eri joka huoneessa pitäisi kuvata, niin häh? Niin, minä kohta laitan. Joka huoneessa pitäisi kuvata, kun joka huoneessa pitäisi yksi vlogi vähintään kuvata. Niin se haaste ei muuten pysty toteutumaan se, että siellä on äänestetty sitä haastetta paljon, missä vaimon kanssa oltaisi käsiraivossa 24 tuntia, mutta se on vaikea toteuttaa, kun lapset on niin. Ei sitä pysty oikein mitenkään tekemään, jos lapset ei, jos ne pitäisi olla muualla, että emme pysty käsiraivossa olemaan, että näitä kavereita joutuu kuitenkin tässä vartioimaan jatkuvaa. Niin kuin näkyy täällä, niin siellä on niin kuin potta. Kaveri on potan kanssa lähtenyt liikenteeseen. Potan kanssa ollaan lähdössä tuossa liikenteeseen. Siellä. Ei näe tiellä. Varmaan ehkä jäi sitten auki. Mitä siihen? Nähän ei mitään yhden palaisuutta kaakkua. Häh? Ottako Eemi tiikeri kakkua? Aha. Otat sä isiä käästä. Eliami, jos on kyllä. Eliamikki, jos on varovasti tulla portta. Niin. Noi, hyvä. Sillä lailla. Sitten aukas tämän portti. Jos haluat ikään siellä katsoa autolla näkyy. Noi. No nyt. Kyllä se Eliamikki on jo. Koko pääsi ja sen mämmit syöt. Joo, sinä olet koko pääsi ja sen mämmit syöt. Minä. No sinä olet itse syönyt. Mämmit syön. Koomenu. Katsotaanpas minkälaista kakkua tämä on. Ottaako Eliami? No ottaako Eliami tiikeri kakkua? Katsota ilme. Elää sitä puukkoota. Yrittää sieltä ottaa ne. Tuon lusikan voit ottaa. Se on hyvä. Se on mukava lelu. Hyvä. Ottaako Eliami? Ja Eemi on siellä. Tiikeri kakkua. Tuossa on Eliami iltavalla huomenta. Kato. Jäänyt vähän tuo. Eliamillekin on siinä banaania ollut ja. Banaani, joka putosi monta kertaa lattialle. No niin. Banaania. Banaania. Lopeta. Banaania. Joo. Eihän siinä laitetaan lapset nukkumaan ja sitten vaimon kanssa käydään kahdestaan saunassa. Ja ainakin se olisi suunnitelma, eri asia se toteutusta olisi. Vaimon kanssa käydään saunassa ja lopulta kaikki tietääkin sitten, mitä tapahtuu.
Loppu on historiaa. Mitäs minun piti nyt käydä kaahtamassa? Unirättiä. Hetkinen. Sittenhän minun pitää löytää avaimet. Missä ne on? Aatosta pitää lähteä katsomaan. Unirätti. Käydään katsomassa. Ihan tämä oli tämä ovi. Mutta ei näy. Ei näy. Aatossakka unirätti. Kyllä. Eikä tässä. Ei. Tämän kummosempia. Vähän iltatouhuja, laitetaan valloa tännekin. Ei tuota. Mä ihan. Ihan pimmees. Tuonneko ei nyt valoa tullut, kun se ei ollut tuo. Pistoke. Noin. No meikä laittaa tästä. Laitetaan linjalle. Siinä on vähän tuommoisia vanhoja jikikokoelmia. Laitetaan tuosta videota. Pyöräytetään linjalle ja tuota niin. Vielä illan vielä. Ja siinä on hevoshommiakin kaksi jaksoa. Niin kaksi eri osoa tallilta ja sitten on tuota ajua. Mutta. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.